Moi kaikki! Tervetuloa takas mun YouTube-kanavaan. Tänään me pelataan Brawl Starsia. Ja mä oon saanut tällaisen uuden skinin MC:lle tän. Mä tykkään siitä tosi paljon. Ja tänään me tehdään Tänään mä aitan tehdä uusi challenge-peli. Me ei voida käyttää mitään ukkoa paitsi MC, niin mennään peliin. Ja jos te olette nähneet mun viime videon, mä tein tää ihan samaisen, paitsi on vain sain käyttää Kittä. Niin nyt mä aitan käyttää MC, niin nähdään mitä me. Okei, mä en hake näitä laatikoita, koska antaa sulle energiaa ja se on tosi hyvä juttu, se antaa sulle enemmän. Sitten kun hän laittaa tätä perfumea, sit se on niinku erilainen ja hienompi näköinen. Ja sitten Ems on niinku vähän Wednesday, koska hän tanssii niinku, hän on tanssimassa hän tanssii niinku Wednesday. Oh my god, bye. Ja nähdään mitä Ems tekee täällä. Oi, paha juttu. Ai tossa on toinen. Moi Shelly. Ihan niin iso moi sinulle. Oh, mä kuolin. Mä kuolin. Ja mä kuoltiin. Sä menet sinne. Joo, älä mene Edgarinoa, koska se on varmasti enemmän vahvempi kuin Max. Mist? Oi. Mä kuoltiin. Mä otin 5. Tää peli ei mennyt noin hyvin, mutta yritetään sit taas. Okei. Nyt toivotaan, että tää peli menee vähän paremmaksi. Ja jos haluat nähdä enemmän Brawl-videoita, laita tänne kommenttiboksiin. Koska tietenkin voin tehdä lisää, jos te haluaisitte. Oi, toi on aika vahva ukko. Okei, mä tapoin sen. Joo, hyvä idea, että sä juoksit. Joo, hän kuolee. Noin käy. Joo. Ai. Oi. On tossa Max. Okei, mä tapoin sen. Nyt tapataan Jackin. Mitä nää vihreät jutut tekee? Ai. Joo, me tapettiin täällä. Ja nyt selkaus. Nähdään miten tää menee siitä. Joo. Hyvä. Oi. Nyt ei käy kovin hyvin nyt. Joo, nyt ei todellakaan käy hyvin. Ei. Todellakaan. Oh my god. Mä juoksen heti. Mä nyt tapataan Darylin taas. Okei, mä tapoin sen. Mä yritän saada ton Gromiin. Ylipäätään mä voin tehdä näitä, ja mä voitettiin, ylipäätään mä voin tehdä näitä challenge-videoita ihan kaikilla skineillä, koska en voi, koska ei mulla noin paljon niitä. Tai mulla on aika paljon, mutta en mä vielä läheskään saada niitä kaikkia. Niin joo, niin mä voin vaan tehdä Shelly, Nita, Colt, Brock, Primo, Barley, Poco, Rosa
Jesse, Dynamite, Tick, 8-Bit, Rico, Carl, Jackie, Ems, Pam, Frank, Bibi, B, Colette, Lola, Mandy, Macy, mä tiedän hänen nimen oikein sanoa. Macy, okei, en tiedä. Mortis, Buzz, Janet, Chuck, Miko ja Kit. Joo, mä voin tehdä noi kaikki. Niin, joo, älä kysy multa tekee joku esimerkiksi Pennin, koska mulla ei ole vielä sitä. Niin, joo, niin mennään uuteen peliin. Ja nähdään miten nyt tää käy. Ja toivottavasti tää menee nyt hyvin myös. Ja anteeksi, en mä tiedä, jos mä sanoin ton nimen oikein ton Macyyn, mutta joo. Oh my god. Oi, kuotiin samaan aikaan. Primo, älä peilaa mua. Joko. Ota toi juttu. Oh my god. No ärsyttävä, kun se filmi ei tee yhtään mitään. Joo, hyvä, kun mä tuin aivan ajoissa. Nyt sun pitää juossa. Sulla ei ole hyvin energiaa. Ei yhtään. Joo, Dynamite, mä tuun tappaan sut täältä, jos sä et oo hiljaa nyt. Oi, me kuotaan. Me kuotiin. Joo, we're dead. Miksi sä menet sinne? Juokse. Mitä? Oh my god, me hävittiin. Miksi sä jäit sinne, kun sui vähän höyfiä? Oh my god, ei kiitos myöskään. No, tää oli se tähän videoon. Tää ei mennyt nyt kovin hyvin, mutta toi silti tosi kiva musta pelaan kuvaa tätä videoa. Niin joo. Ja kommentoi, jos haluat enemmän näitä Brawl Stars-videoita. Kommentoi kommenttiboksiin. Jos kommentit ei ole päällä, kommentoi johonkin toiseen shortiin tai videoon. Ja jos haluatte, voitte tilata Kanadan. Tietenkin niin teidän ei tarvi, mutta jos te teette sen, se auttaisi sitä Kanadaa tosi hyvin. Ja rakastan teitä ja toivottavasti teillä on hyvä päivä. Mua!